Jesus Mubek tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa mennään tuonne äestämään herneille pohjia ja tää on, tulee olemaan tällainen vlogityylinen video, vähän erilainen. Nyt ei tule mitään kamerapäisvideoa, vähän tällaista rupattelua ja kamera kädessä videota. Iskä on siellä vielä tällä hetkellä lautasmuokkaama nyykkärillä. Sinne nyt ei todellakaan näe, siis se on tuolla perällä. Niin sinne mennään. Mulla on vielä eilisestä hiukset kuosis. Mintis kävin parturis tuolla Seinäjoella. Ja leikkasin eilen nurmikon tässä. Ja tässä on nyt ollut nämä sadepäivät ja nyt on oltu, tai ettei ole oltu kylvöllä aikoihin. Ja on pian viikko, että pitää vähän kylvökoneessakin katsoa, kun apulannat on ollut koneessa. Että viimeistään sitten, kun sinne laitetaan hernet. Nyt on 20. päivä. Huomenna olisi tarkoitus ne kylvää. Jos ei huomenna saada jostain kumman syystä, niin sitten ei laiteta hernettä. Että vähän pidetään vissiin sitä 20. päivää sellaisena takarajana, mutta huomenna 21. päivä. Ei kai se nyt ole ihan päivän päälle sitten kuitenkaan, mutta onko se sitten tosiaan vieläkään sitten päivän päälle, jos ei huomennakaan saa, niin mene ja tiedä siitä sitten, mutta otin vähän juomaa mukaan ja sitten yhden vanhan paidan, niin sitä voisi käyttää vähän rättinä pyyhkeen noita lasia, ettei tarvii aina aineella hinkata. Ja automaattiohjaus pitäisi toimiikin täältä kotoa asti, kun ei tänne nyt ole kuin se 2 kilometriä tonne ihan päähän asti, niin pitäisi toimia täältä kotoa. Ehkä mä otan sen silti varmuudeksi tuo tukiasema sinne mukaan, ei se haittaa. Se muistaakseni on mulla valmiiksi raktoris. Juu, on se tuolla takana. Ja raktorihin on tuo junkkarin. Naapuri on tosiaan saanut kylvät tehtyä tuossa jo silloin siinä just ennen satehia. Ja mä ruuvaan tuo junkkarin. Tuonne kiinni tosiaan ja mulla on täällä akut automaattiohjauksen tukiasemalle, RTK-tukiasemalle ja laitetaan äjes tuosta sitten perähän, mennään tällä äjestämähän. Tää on tää meidän Multiva JL500, riippuen maalajista niin tekee ihan hyvän jäljen, mutta toi kova savihan se on vähän ongelma. On tulossa pari videoa erilaisista muokkauslaitteista. Vähän sellaista kiven piilottajaa, kiven hautaa, joo. Semmonen ja sitten ihan suokoneen jyrsin on toinen. Eli Alpeko ja suokonetta, semmosia laitteita on tulossa testiin. Suokonetta sinne kyntäminen onkin yhtä paskaa. Kuuluisan tätä. Mähän tein YouTube-videon siitä, kun mä tällä olin kyntämässä levikkeiden kanssa ja TikTokiin sit tuli kans vähän klippiä, niin joo, siellä täytyy vähän jyrsiä ja sitten koitetaan vähän jyrsiä muuallakin kovaa savikkoa. Katsotaan miten muokkautuu yhdellä ajokerralla kylvä kuntohon. Mut joo, mä valmistelen tämän tuosta äjestyksille ja palataan varmaan äjestyksillä. Siinä oli vähän päivitystä. Noista Passatti sai muuten taas 2 vuoden leiman ja tosiaan kylvökone on tosiaan tässä ja vähän täytyy noita apulanta riihillä ja koputella ja koittaa pyörittää, kun tekee herneen kiertokokeen. Joo, eikä sitä muuta selitettävää tällä hetkellä ole. No joo, täällä ollaan. Jaha, sä oot justiinsa siellä takana, niin ei saa kuvattua. Sieltä tuloo nyykkäri. Täällä tuuluu vähän pirusti, en tiedä mitä sinne kuuluu. No, märkä paikkakin. Sieltä nyt vähän sitten Rouras oli sitten varmaan salaoja ja sitten muutenkin peltoa kuin rampattu. Siinä on tuo
Ihan pikkasen jo orahalla tämä. Täällä tuli jo ennemmin vähän käytyäkin tosiaan muokkaamaan, mutta silloin oli liian märkä. Niin. Nyt sitten ja hernes pohjaa tosiaan. Tällä hetkellä ne syvyydet on kakkosessa. Ja ajaa tätä kovaa savikkoa sitten kahta kertaa. Joo, täällä ollaan tosiaan äjestämässä. Automaatilla mennään ajetaan tosiaan tää ladon tämä puoli. Ensin ja iskä siellä tyliin viimeistä tai vai tokavipaa. Jälkeen ja taas on ladon takana vai? Ja sieltä taas. Sieltä tämä ollaan, jutellaan handsfree. Eli kerran ensin tämä tästä ja tässä on tätä juurakkoa ja kovempaa, niin selitin varmaan ainakin tuosta kovemmasta maasta jo videolle ennemminkin. No mähän voisin ajaa muuten, ei mun tarvisi ajaa joka, niin kuin aina mennä viereiseen. Mä nyt vahingossa ajan ihan automaattisesti viereiseen, kun voisin vaan jättää. Mutta toisaalta sitten mä saisin nopeampaa sut sieltä kiinni, niin kuin pompottaa. Ei vitti ajaa lujempaa, ajonopeus on tuo 9 vähän päällä. Joka sentti on kyllä käytössä, kun automaattiohjauksella mennään. Jos tuonne katsotaan, niin en tiedä miten näkee videollekaan, mutta ei urakalla vaan porukalla. No joo, ollaan täällä niinku saaren takana. Mä oon tässä vähän muokannut. Mä huomasin, kun tässä vähän jalalla kaivaa näin, niin se ei nyt ihan tarpeeksi syvälle mene herneelle. Viljalle hyvä syvyys, mutta ei herneelle. Mä vähän syvöitin. Tää nyt on täältä jo käytännössä melkein valmis. Mahdollisesti ajan toisen kerran, mutta täällä on aika tiivistä maata. Tää on niinku tosi vielä kova savikko. Tää kerinnyt vähän kuivahtaa, kun täällä oli muokattu jo vähän ennemmin. Niin tuota. Täällä on tosiaan Mettäliiton tuota pojilla jäänyt siivoamatta, niin mä oon nakellut kovastikin kaikkia oksia tuonne mettän puolelle. Tuossa on siis meidän mettää. Ja tuota niin ei ole meillä käynyt täällä, mutta joutui käyttämään meidän peltoja ja näin päin pois talvella, että tässä on ollut varastoituna paljon puuta täällä ja tästä ne meidän mettää pitkin tästä vähän tuotukin niitä ja sieltä on tultu konehilla ja siitä on vähän tämä meidän siltakin pettänyt, niin se on vähän tukos, mutta se on sillä lailla. Pieni alahan tässä nyt on vaan vähän tällaista sitten, että mitä. Ei oikein meinaa muokkautua. Tuo ei ole S-piikkiä, oikea työkalu tuohon. Olen niitä täällä nyt siivoillut ja tosiaan syvöttänyt äjestä. Niin. Täällä näitä on. Tämä pahimmat on. Ei täällä nyt enää ole paljon mitään. Joku tunni. Tunni homma yhteensä, että mä tein tätä jo kun mä lautas muokkasin täällä silloin ennemmin. Niin. Mä oon jo tätä tehnyt, mutta ei täällä nyt ole enää kuin tällaisia vähemmän pahoja. Mutta täältä nyt vähän näköä kans, mitä kaikkia oli. Tuolla on huonosti niitä näköä täältä, mutta tuossa on vähän tuolla. Joo, tuokin, jos tuosta ensi talvena saisi tuonkin tyyli hävitettyä ja kaikki ladot paitsi yksi, mikä on tuossa tämän saarekkeen tuossa toisella puolella. Jos sais hävitetty. Joo, mä jatkan ajamista. Syvöitin tosiaan sitä sinne kolmoseen tuosta kakkosesta. Niin nyt vaikuttaa syvyys hyvältä. Mä ajoin tämän sitten toiseen kertaan kokonansa. Ja täältä takaa tämän pellon. Kun tämä peltohan on suurin osa tästä on niin tuolla toisella puolella, niin tässä on tällainen niin kuin saareke. Ja täällä takana on tällainen pieni osa. Tää on nyt pyöritty täältä.
vähän tällainen tympiä kylvövaiheessa ja vähän joka vaiheessa, mutta niin, muokkauksilla ehkä eniten. Ja sitten tuolla on sellainen tympeä mutka, kun toi mutka niin kuin menee tonne ja sitten se on tosi jyrkkä tuonne päin. Se on tosi haastava. Toi on tosi kivinen toi saareke tosta ja se on jo aika tosi tiheä toi mettä. Siihen on tulos kyllä tuota niin ensi talvena harvennushakkuuta siihen. Mutta tosiaan siellä on niin kivinen, ettei sitä oikein pelloksi saa kovin herkästi. Tosi tosi kivinen. Täällä on vähän semmoista multavaa, niin täällä joutuu pudottaa vauhtia, kun meinaa alkaa tukkia sun äijä. Sitten kun niin alkaa tehdä, niin pudottaa vaan niiden pikavaihteen ja pitää vaan mennä rauhallisesti hiljempaa. No tämäkin vaan silti jaksaa, mutta ei oo ihan hetkeen puhdistettu suodattimia ja syyläriä, niin lämmöt sitten nousee, kun alkaa olemaan vedet. Kyllä 5-metriselläkin kun sen tukkii, niin kyllä se raskaaksi alkaa tuohon noin, se tukkii tuohon keskelle eniten. Tällaista. Sitten heti kun syvöytti, niin aiheutuu enemmän tällaista. Mutta kun mä noin hiljaa, niin kyllä se sieltä läpääsöö sitten. Niin ei tarvi, kun tässä ei ole hydraulista säätöä, niin se on vähän huono. Ei voi välillä säätää, että kun mä käytännössä kaksi kierrosta syvöitin sitä, että jos sitä nyt nostaisi yhden kierroksen, niin sitten sen ehkä saisi, mutta sitten tosiaan meni likemmäs pintaa kyllä, että ja tällä ajetaan vaan vähän hiljempaa. Automaattiohjaus, niin kaikki sentit on käytössä kuitenkin. Niin. No joo, homma alkaa olemaan paketti sitten enää. Tuossa on yksi ajolinja. Tämän ajolinjan jälkeen. Ja tuota, ei semmoista. En tiedä, koska mä saan tämän videon YouTubeen siitä. Niin kylvöstä mä en varmaan kuvaa videoa. Se on samanlaista sen kylvöminen kuin kaiken muunkin. Ei siinä nyt oo sillä ihmeellistä. Ja sen laittaa vaan kovia herneitä. Viljan siemenien sijaan ja apulantaa ei laiteta ollenkaan. Ei sen kummempaa. Se ei tarvi apulantaa ollenkaan. Ja tuolla mun pitää käydä vähän vielä tasoittaa. Herneille ei ole mikään vissiin paras tommonen tosi multava kohta, mikä on tosi pehmeä. Se kasvaa ehkä vähän liiankin kovaa siellä, mutta kesä näyttää sitten kuinka käy. Astronautehernettä laitetaan tänäkin vuonna. Iske tuossa juttelin vielä isken kanssa tuossa puhelimeen, niin vissiin viime vuonna oli tullut noin 6000 kiloa hehtaarille, 6 tonnia hehtaarille. Et se on aika kova ottaa huomioon, että se oli ihan laos, että sitä jäi peltoonkin jonkin verran. Se pitemmittä puheitta täällä illan suussa meikäläinen kiittää kuittaa tämän videon osalta. Kiitoksia kun katsoit tämän videon, me nähdään ensi videossa, missä eikin nähdäänkään. Se olisi moikka moi, moi moi, piu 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 piu. Painat tykkää, moro!